Tietysti se riippui juu ihmisistä. Meillä oli niin hyvä. Meillä oli niin oikein rakkaat suhteet ja on jälkeen vielä ollut. Joo, just se joo. Mutta maita ei sitten, niitä ei asutettu kuitenkaan niille maille. Ei. Joo. Sittenhän rupeakin olemaan semmoista, että me ruvetaan muistamaan. Mutta semmoisen mä muistan kyllä, että mä pikkupoikana löysin sieltä Kolkantalon vintistä semmoisia vanhoja peltisiä pirtuvarpusia, jotka oli siis varmaan kieltolain ajalta. Kieltolain loppui 32, jolloin sä oot ollut sitten 16-17-vuotias. Eevallahan on siellä vielä, Eevalla on semmoinen. Ei oo. Missä se? Eikö teillä ollut semmoinen? Ei oo. Siellä toisessa rakennuksessa jossain. Siellä on pontikkapannu. Vanha. Mutta ollut siellä, kun me onko sulla muistikuva siitä kieltolain aikaisesta ypäjästä vielä, että minkälaista se touhu on ollut? Kun mä muistan 50-luvulla vielä, kun vanhemmat isännät sanoivat, että milloinkaan ei olisi niin helppo ollut maaseudulla viinaa saada kuin kieltolain aikaa, että oliko se vähän? Joo. Ei sitä koska se, minä vuodesta toi kieltolaki? 32 se päättyi, että sä oot ollut vähän yli 15 sitten. Joo. No sitä viinaa oli kyllä siellä Ketokylässäkin myytiin viinaa siellä niissä taloissa kauheasti. Jaha. Sä tiedätkin yhden talon, vaikka kuulemma myytiin naapurissa. Ei, mutta siellä missä, siinä talossakin, missä virolaiset siinä ja sitten tässä Toivolassa, Toivolassa, mikä siinä on se tyhjiltiin siinä nyt. Siinä risteyksessä siinä. Joo. Kyllä siellä sitä oli. Mä muistan semmoisenkin, kun se oli Kuustolisäntä, meidän naapuri, semmoinen Suomisen Heikki, ja se oli juoppo, ja se oli juonut niin paljon, ja sillä oli 10 litran viinakanisteri, ja sanoi meidän pappa, että hän tuo sen meidän ruispeltoon sen kanisteriin. Meidän oli siinä ruis siinä talon ympärillä ja pappahan oli ihan onneton, ettei meidän peltoon saa tuoda. Hän oli täysin raitis, pappa. Niin. Joo. Sitä, ja se sama Heikki siitä tuli ihan raitis mies, kun se meinasi sehota, taisi olla sekaisinkin jo. No, mutta mikä aika se hyvä on? Mä sanoin Juko Ollin kanssa yksi päivä, tuosta meni poikia, meni kaikilla se vasikka vai miksi sitä sanotaan, kun tuosta kaupasta, kun ne menee iltapäivä. Mäyräkoiraksi. Mäyräkoira, niin mä sanoin, että kyllä ei se ihan hyvä tehnyt toi keskiolut. Se oli aika hurjaa silloin, kun se vapautui. Maaseudulla se oli hurjaa. Oli. Joka ikinen isäntä istuskeli vaan baareissa. Ei, ja isot talot meni konkurssiin ja kaikkea tämmöistä. Se keskioluen vapautuminen maaseudulla tuotiin hirveästi, kaikkea eniten. No, Irjalla on varmaan hyvät muistikuvat siitä, että minkälaista se. No se oli siinä esimerkiksi meidän naapureissa, minä en tiedä, kyllä kai meidän Mattikin, mutta Matti oli jo vähän, se oli silloin jo loppu ja olihan se, mutta kyllä siinä niitä isäntiä oli, kun jos se kävi kerran vuoteessa, kun elukoita vietiin tonnin tiliä hakemassa, niin linnun isäntäkin osti kai silloin viinaa, mutta sitten kun sitä tuotiin niin, ja myymäläauto, kun toi kotiin, niin sitähän oli aina sitä kaljaa. Joo. Se oli kaikkein suurin, niin kuin maaseudulla tällainen. Joo, ja kyllä se nytkin noille pikkupojille on. No nyt se on tasaantunut kumminkin sillä lailla, että se tulee joka päivä. Kyllä se täällä maalla vielä on. On se. Kyllä, kun saa kaupassa katkelee, niin kyllä. Silloin ei naiset, mutta nyt näkee, kun naisetkin kulkee mäyräkoirien kanssa. Saitteko te kahvia vai? No,
Onko pieni tauko? Nyt vois varmaan pitää vaikka pistää poikki. Pidetään. No ei mitään, kun antaa mennä putkeen, vaan kun ei, juttua riittää. mä en tiedä, kun ei ole oikein nyt enää haastatteluna. Niin, mitä sitä sentään, No kun mitkä äiti sun onnellisimpia hetkiä No on niitä ollut? voisi tietysti kysyä. Että... Tässä on 39 minuuttia nauhaa vielä jäljellä, niin antaa nyt tulla kaikki Mitkä sellaiset sun onnellisimpia hetkiä? elähdyttävät hetket niin kuin tähän 95 vuoteen ihan niin kuin siinä järjestyksessä, kun tulee mieleen vaan. Ole hyvä vaan. Mitä tämä elämä on? niin. No, mä sanon, että sen mä tunsin suureksi. Tietysti mä sanon omaa lasten, mutta kun mulla oli 2 tyttöä ja minä sain pojan ja Matilla oli sivuvaunullinen moottoripyörä ja mä istuin siinä sivuvaunussa. Ja mulla on jäänyt semmonen, että mä tunsin oikein niin yletöntä onnea. Ihan totta. Joo. Sellainen akantappaja. Akantappaja. Niin. Joo, En mä muistan, tuntenut joo. siitä akantappajasta, mutta siitä, että minä olin saanut pojan, kun mulla oli 2 tyttöä ja mulla oli 2 taloa ja mulla oli kaikki hyvin. Joo. Niin. Semmoista. Mut sit sulla on ollut niin paljon niitä Ei mulla ole surua. suruja ollut. Ei. No, onhan se Ei, tietysti, jos ei mies kaatuu surua. rintamalla, niin onhan siinä nyt jotain. Ja poika kuolee ja... Niin, no ei puhuta siitä. Ei. Ne on ne on niin vanhoja asioita, että... Ei kato, ne aina ne unohtuu ja ne unohtuu. Ja tämmöiset syntymäpäivät, kyllä mä tänäpäinkin olen niin onnellinen ja 5 vuotta aikaa mä olin ylen onnellinen, kun mä 90 täytin. Ne oli Kolkassa silloin. Ne oli Kolkassa silloin, joo. Joo, mä vaikka kun hommas ne juhlat ja vaikka mä olin niinku vihainen, että ne sanoi, mutta mä olin, kun kaikki tämmöiset läheisemmät tulee. Mä olisin hommannut sulle juhlat, jos ei olisi ollut ristiäiset ja tää flunssa tässä. Joo. On juhlat. Semmoinen kysymys nyt on vielä, että onko sulla tietoa, kun meillä on nyt semmoinen kello, joka nyt on otettu kyllä seinästä pois, enkä mä sitä löytänyt, Niin. mutta joka on Loimaalta joskus ostettu 1800-luvulla ja siinä on käsin kirjoitettu vuoden takuu on antanut se loimaalainen kellosepän liike sille ja se vielä 90-luvullakin kävi se kello, eli 100 vuotta se vuoden takuu suurin piirtein tarkoitti. Se teidän seinäkello. Niin, että kenen kello? Se on papa ja mamman kello. Se on papa ja mamman kello. Mikä sun mikä kolkkaan? No antoi Kaijalle lahjaksi. Ei, se on eri kello. Tää on eri kello. Se on Rehumeen kello. Tää on Loimaalta ostettu. Joo, se on. Olisikohan se sitten Vilhosalmisen liikkeestä vai mistä? Sitä liikettä ei kuitenkaan enää Loimaalla ollut, sen mä yritin mennä sinne, kun mä ajattelin, että tämähän on liikkeelle tosi hieno ajatus, että jos hän antaa vuoden takuun, se kestää 100 vuotta. Mutta Niin, käykö se kello vielä? ei se näkään. Nyt se on kyllä jo loppu. Mutta se on kyllä jossakin tallessa vielä, mutta mä en nyt sitä löytänyt. Mutta se on siis papalle ja mammalle ja Niin. mihin tarkoitukseen se on? No mä en sitä muista mihin tarkoitukseen, ne on varmaan se itse ostanut sitten. Joo. Ja sekö oli ollut sitten, se oli tuolla vanhassa Markkulassakin jo Ei vai kai, ei kyllä se on Kolkalle ostettu. Kolkalle ostettu. Joo. Mutta tää hieno tarina on tää se kello, kun te Kolkalle annoitte. Aha, mitä siihen liittyy? No se on, kun mä muistan vielä mun isoisäni ja isoäiti, kun tulivat, kun me oltiin Kolkalle muutettu ja ne tuli Rehumäestä ja ne toi mammalle sen kellon ja katso mitä siinä muuta siinä kellossa oli, että kuinka kauan se oli heillä ollut, mä en sitä tiedä. Ja se käy edelleen kyllä. Ne se käy. Eikö se lähti käymään Kolkassa? Niin, Siinä samassa seinässä, missä se oli 10 vuodet käynyt aikoinaan. Niin, siinähän oli tämmöinen säännö. Mutta se ei teillä käynyt. Ei, se piti pistää... Mutta se lähti heti käymään. lähti se Se piti pistää pikkusen vinoon, niin sitten Niin, se lähti. juu. Voinko mä Juu. lähteä tästä välillä? Tuo piti tulla